Tervetuloa Virranjakaja podcastin 13 jaksoon. Minun nimeni on Niko Huotarinen ja tässä vieressäni Jarmo Leppänen. Mitäs meillä on Niko tuutissa tänään? Tänään meillä olisi vähän kerrotaan tästä tai keskustellaan tästä Teslan surullisesta alusta viasta, näistä puslista, mitä aina katsastuksessa hylätään niin kuin aina jo toinen toisensa jälkeen, että näitähän lukee joka lehdessä, että miten huono auto se Tesla on. Katsastus sähköautoissa puhuttaa aika monessa keississä. On lommoja akussa ja Teslat hylätään kaikki katsastuksessa ja kaikenlaista tällaista, eiköhän me tarvita vähän apua, pyydetään katsastusmies vieraaksi tänne meille joku kerta. Mitä sanot? Kyllä, mun mielestä on hyvä idea, että eiköhän me tänne saada, mä oon jo vähän kysellytkin alustavasti, niin saadaan katsastusmies vähän meille kertomaan näistä tositilanteista, että minkälaista siellä katsastuspuolella sitten oikeasti on, kun siitä kaikki lehdet aina Kyllä, siitä oli aika paljon nyt joku viikko sitten tästä tilastoista, että jotain autoja hylätään harvemmin, jotain vähän yleisemmin. Mutta mikä niin kuin sähköautoissa on, kun siellä todennäköisesti on jarrua ja jarrubalanssia ja akkulommoa ja ainakin Tesloissa kaikissa on puslat menee vaihtoon ja en tiedä mikä on niin kuin viime kädessä se hylkäämisen syy, mutta nythän me mentiin jo varsinaisesti tähän aiheeseen, mutta tänäänhän meillä on vissiin korjaamokornerin normisti ja sitten tämä, mutta hyvätään nyt saman tien tonne ajankohtaiseen, koska mä olin täällä lauantaina, sä et muuten vissiin muistanut sanoa meidän kuuntelijoille, että jo tietysti huonosti akustiikasta huomaavatkin, mutta me ollaan taas korjaamolla nyt nauhoittamassa podcastia. Kyllä, ja tästä tietysti ikkunasta näkyykin tämä jo tuttu näkymä. Että me nähdään, mutta kuulijat ehkä kuulee. Niin, välillä kolisee. Joo, no, mutta lauantainahan täällä oli iso happeningi, että mitäs täällä tapahtui täällä korjaamolla? No siis keskiössähän Tesla-klubin kanssa täällä jaettiin ilmaisia ämpäreitä kävijöille ja vähän esiteltiin meidän paikkoja ja tänne pääsi tutustumaan sitten vapaasti ihan esimerkiksi Jarmo EV:hen tai vaikka katsastusmiehen, joka vähän täällä esitteli alustan tarkastusta ja täällä oli myös muitakin toimijoita mukana. Niin, akkuauto oli ja yrityksiä ja muitakin oli täällä sitten. Kyllä. Joo, tuossa kun mä olin vähän näyttämässä mun autoa, että mitä mä oon Tumpelon asennuskoulussa siihen tehnyt ja vähän muutakin, niin aika paljon täällä oli sellaisia, kävi muakin jututtamassa, kenellä ei ollut sähköauto ollenkaan, jotka oli harkitsemassa sähköautoa, niin vähän kävi ihmettelemään. Se oli ihan mukava jutella ihmisten kanssa siltä osin, että ehkä toivottavasti vähän jotain vastaavaa joskus on tulossa, tai ainakin meidän täytyy johonkin tuppautua sitten. Kyllä, mun mielestä se oli myös kiva, että tuli just niin kuin molemmilta puolilta, että se ei vaan ole sitä, että tiettyä semmoista sisäpiiriporukkaa, vaan ihan kiva, että sinne tuli uusiakin niin kuin osa-otteja vähän katsomaan, minkälaista tämä homma on, että jos se vähän sitten toisi tavallaan uuden kulman, että niitä on korjaamolla ja niissä pääsi juttelemaan. Aivan, joo. Et jos ei muuta, niin Electric Weekendissä sitten kesällä kehitetään jotain kanssa. Siellä on kuitenkin vähän niin kuin laajempi kattaus aiheen ympärillä oleva autoasia. Mutta mitäs sä itse sanot näin korjaamon vetäjänä, että onnistuiko se tapahtuma silloin lauantaina? No kyllä. Oliko porukkaa liikenteessä? Siis oli ihan hyvin porukkaa liikenteessä. Järkkärit sanoi, että se oli plus 500 ja antoi tämmöisen tuomioon. Ja sanotaan, että ihan kohtuu hyvin, että tietysti aina olisi pientä petrattavaa ja tietysti kun kaikki tehdään talkootyönä, niin se on aina rajansa kaikella. Mutta mun mielestä ihan kiva tapahtuma ja siinä tosiaan sai uusia kasvoja ja paikka sai varmasti sitten näkyvyyttä. Mulla on tähän ajankohtaiseen aiheeseen vielä sellainen asia. Mä olin torstaina ajamassa parilla tuommoisella Porsche 911. Oli niinku pitkästä aikaa niinku hauskalla polttiksella pääsin ajamaan. Toinen oli tuommoinen tarkakattoinen versio, eli voisi sanoa, että aika lailla avoin. Sehän Porschessahan se menee silleen, että sehän aukeaa sieltä takaanta se takalasi ja se imasee sen tarkakaton sinne perinteisesti vähän niin kuin näissä avomalleissa siihen niin kuin takalasihattuhyllyksi. Kävin sellaisella parilla ajamassa. Siinä oli ihan arvokkaita autojakin, että toisessa taisi olla hintalapussa joku 360 000 ja se oli uusi, tämä GTS. Ja sitten oli tämä Targa, se oli vähän käytetty, siinä oli muutaman vuoden vanha, mutta täytyy sanoa, että ihan mielenkiintoisia autoja niin kuin tekniikaltaan monellakin tavalla.
toisessa oli tällainen niin kuin hyvin moderni sähköturbo, joka tarkoittaa myös sitten tietynlaista hybridijärjestelmää, että pystyy sitä hyödyntämään, mutta pitää vähän erilaista, mutta siis se pointti on siinä, että siitä puuttuu turboviive kokonaan että se käyttää ihan sit sähkömoottoria siinä vaiheessa, kun polkaisee tavallaan niin kuin se turbo itsessään, sähköturbo niin kuin myös niin kuin lähtee sitten, että siinä on 2 kilowattitunnin akku pyörittämässä sitä järjestelmää, mutta joo, se on mielenkiintoinen auto ajaa, kyllä kyllä Porsche kaksoiskytkin vaihteisto toimii aika mallikkaasti ja kaikki muutenkin niissä 2 autossa niin oli aika hienoja autoja, että se oli niin oikea, voisi sanoa urheiluautokokemus, että suorituskyky oli ihan tapissa ja soundit ja se on se Boxeri 6 soundi on vähän sellainen niin kuin hauska, että se ei ole mikään iso lohkosoundi, mutta sehän sen tiedät. Mutta että tällaisilla kävin vähän kruisailemassa ja täytyy Jarmon EV-kanavalle siitäkin. Tässä on kuitenkin sähköä näissä autoissa sen verran, että ainakin starttiakku löytyy molemmista. Niin, se on varmasti tosi mielenkiintoinen. Pääsit sä kunnolla poljettaa niitä autoja vai? No siis muutaman tunnin ajelin niillä molemmilla. Pääsin ajaa pienelleenkin molemmalla autolla, että ei siinä nyt puhuta mikä on kunnolla, mutta sen verran, että laitetaan lappu lattia ja katsotaan, niin, että mitä tapahtuu. On varmasti ollut mukava. Ja vähän tietysti testattiin ja sattui olemaan tosi aurinkoinen lämmin päivä, että pääsi vähän avoautoakin fiilistelemään siinä sitten, että miten se toimii. Mutta että on hienoja laitteita. Että, aivan varmasti. Vähän niin kuin, että silleen vähän harmittelin, että ei me montaakaan vuotta, kun ne on kiellettyjä EU:ssa. Niin, ajatellaan. Että museotekniikka kielletään. Noin hieno tekniikka vielä kaiken lisäksi. Et siinä on Porschekin ihmeissään, että meinaanko ne myydä vaan niitä sitten amerikkalaisille vai mihin missä saa myydä. Mä en tiedä, ootko sä kuullut, että jos on niin kuin riittävän pieni valmistusmäärä, niin kuin jossain hyperautoissa tai urheiluautoissa on, niin niitä ei koskisi noin päästörajoitukset jotenkin. Joo, mun mielestä niitä poikkeuksia varmaan tulee oleekin, että onhan niin kuin merkittäviä tuotteita kuitenkin ja niin pieni marginaaliryhmä ja varmaan se käyttö sitten ei ole ihan semmoista jokapäiväistä käyttöä, että ei varmaan osteta sellaista autoa tähän työmatkaan ajoon. Että... Tulee mieleen, meillä oli tuossa meidän kadulla oli yksi naapureista, niin se ajeli 9111 Porschella työmatkaa just ja tällaista, että kyllä niille ihmiset ajelee jos tykkää ajella kivoilla autoilla. Niinpä, ja varaa ajella. Niin, ne on kalliita laitteita. Vitsi, mä kuuntelin sun hinta 300 000 plus. Joo, se on kyllä hurja hinta. Että niin. Sellaisia ne on. Hypätään korjaamokorneriin seuraavaksi. Tänään me ollaan aika lailla korjaamoaiheissa nyt tässä jaksossa, mutta mitäs sulla on tuutissa nyt? Minkälainen keissi? Joo, siis ihan tämmöinen niin kuin mielenkiintoinen sille, että hyvin harvoin autoa, mitä on tosi harvoin niin kuin itse päässyt oikeastaan ajamaan tai edes oikein mitään siitä tutkimaankaan, niin tämmöinen Ford Mustang Mach-E, tämä 21. Onko se Jarmo sulle tuttu? Onhan se kaikille sähköautoille tuttu on Mustang Mach-E, mutta en ole ikinä ajanut, enkä oikeastaan ollut kyydissäkään muuta kuin autokaupassa käynyt hypistelemässä, että kyllä yrittänyt vähän tutustua aiheeseen, mutta ei ole. Mutta niin, minkälainen keissi sulla on? Eli semmoisessa oli tosiaan lämmitys, oli lakannut toimimasta ja aika tuttu myös monen muunkin auton puolelta, niin tämmöinen PTC-lämmittimen vaihto oli semmoisen. Eli sähkölämmitin suomeksi? Kyllä. Ilmastointi ja muut, siis periaatteessa niin puhallukset toimii, mutta se vaan ei lämmittänyt Kyllä, autoa. just näin. Mitäs tämä lämmitin muuten, sehän lämmittää myös, jos tarvii akkua lämmittää. Kyllä, eli se kaikki lämmitys käytännössä sitten hyytyi sen osana sitä sitten. Eikö tässä kyseisessä autossa ollut lämpöpumppu ollenkaan? Ei, tämä oli mun mielestä ihan pelkästään niin kuin käytettiin vain ilmastointi, kompuraatiten jäähdyttämiseen. Että. Joo. Mitäs kuinka pieniksi atomeiksi auto joudutaan purkamaan, kun on tällainen vika autossa? No ei ole tässä Mustangissakaan mikään paha, että aika helppo on niin kuin se vaihtotyö. Joo, eli vanha risaosa pois ja uusi tilalle. Kyllä. Minkälaista diagnoosia tällainen vaatii, että miten se selviää, että mikä on vika? Tässä aika pitkälle mentiin sähköisen diagnoosin perusteella. Että eli mitä tarkoittaa eli luettiin käytännössä vikakoodit ja sieltä tehtiin kaikki toimintotestit ja niin sillä havaittiin, että se ei
toimii. Ja sitten tietysti peruskarkistettiin jännitteen syötöt ja katsottiin liittimet, että siellä itse lämmittimellä ei ole mitään liitiongelmaa. Mersun puolella nämä liitiongelmat on ollut sitten, kun on jossain hybridiautoissa, varsinkin kun on lokasuoja sisällä, että kosteus muu pääsee sinne. Niin joskus saattaa olla liitin ongelma, vaikka itse vastus on kiinni. Kyllä. Joo, mutta tässä tapauksessa se vastus oli sitten... Vastus oli ihan vika siinä. Minkälainen arvio, paljonko kilsoja oli takana ennen kuin tämä oli antautunut? Tämä oli jotain 160 000 kilometrin kohdalla. Että. Joo. Mikäs näissä on takuu näissä autoissa? Se ei ollut enää takuunalainen auto kuitenkaan. No ei ilmeisesti ei, koska meille päätyi. Mä luulen, että se on jo parisen vuotta, olisiko vaan takuuta. Eikä Fordeissa on vissiin nykyään 5 vuotta. Niin, se varmaan, mun mielestä ne on lisännyt. Mutta mikä kilsamäärä sitten? Mutta se oli varmaan yli kilsojen sitten. Todennäköisesti joo. Tuskin se on ainakaan yli 150 000 kilsaa se Fordin takuu. Niin, muuta kuin akun osalta on todennäköisesti. Joo, akkutakuu on ihan eri asia, mutta nyt puhutaan niin kuin yleistakuusta nyt sitten. Niin. Joo. Mitäs, onko täällä niin iso remontti ja kallis sitten, jos tällaista lähtee tekemään, niin puhutaanko minkä alle 2000, niin kyllähän siinä ihan reiluja kuluja, mutta alle 2000. Niin, että se on kuitenkin iso remontti siltä osin. Ja osat on kuitenkin kalleimmat, koska eihän toi niin kuin työtunteina ihan kauhean iso. Ei, näinpä. Kaikenlaisia niistä autoista hajoaa. Onko tällaista, tämä on sähköauto-ongelma? No joo, näette missä on lämmitin, niin kuin PTC-lämmitin, niin niitä on aika useasti ollut, että ihan se on Volvoja koskettaa, niin vanhempia Tesla-malleja koskettaa oikeastaan ihan kaikkia autoja. Että näin. Mitäs toi hybridiautot, onko niissä tällaisia vastuussa? Joo, kyllä, ihan volkkarit, Mersut, kaikissa ihan vastaavia. Joo, polttomoottorissa polttomoottori lämmittää, mutta hybrideissä ja sähköautoissa tarvitaan sitten sähkölämmitys. Kyllä. Onkohan Tesla jopa ainut, josta puuttuu tällaiset vastukset vai? Niin, vanhemmissa malleissahan on. Ei, mutta siis niin kuin nykytesloissa. Joo, niin ei enää uudemmissa. Pelkkä lämpöpumppu vaan, että sillä tehdään kaikki. Niistä on alkanut tulla semmoisia nykynormeja, että niitä lämmittimiä vaihdetaan. Ja... Onko tämä, no nyt tietysti nämä kun on niin uusia ja takuut on pitkiä autoissa, niin onko tällaisia useasti näkynyt teillä Fordeja, missä on tällaista lämmityslaite? Ei hirveästi, että se on meillekin aika silleen merkki, ihan muutamia kertoja on niin kuin asioinut oikeastaan. Että. Tämä on just niin mielenkiintoista tämä sähköautopuoli, kun tuossa me ollaan jo aikaisemminkin puhuttu siitä, että takuut on pitkiä ja on ne sitten varsinkin tietysti akkupuolella, niin ei oikeastaan tarvita tällaisia korjaamoja, kun ne menee sitten sinne merkkiliikkeeseen takukorjaukseen, mutta sitten kun mennään takuun ulkopuolelle, niin sittenhän tietysti tilanne on toinen. Kyllä, ja se alkaa se pikkuhiljaa näkyä, niin että se häntä vaan alkaa olla siellä, ollaan siinä kohtaa nyt, että ne on niin paljon yleistynyt, vaikka 8 vuotta on takuut, niin aletaan pikkuhiljaa sitten. Niin akkutakuutkin tavallaan. Niin, että ruvetaan sitten siirtyä tietenkin sitten, kun taas nämä ammattikäytöautot, taksit sun muut, niin niillähän näitä kilsoja on jo niin paljon, että on jo akkutakuutkin ehtinyt. Mitäs muuten yleensäkin, kun puhutaan, että ajetaan sähköautolla tosi pitkää, siis isot kilsat uudehkoilla autoilla, niin mitäs tuo jarrupuoli noissa niin onko se missään kohtaa ongelma vai ei? No aika se on tavanomainen ehkä. Onko se, no se riippuu varmaan niin paljon sitä käytöstä, että jos hirveästi käyttää se yhden pedaalin ajoa eikä sitten paljon jarruttele, niin kyllähän sitä niin kuin ruostetta ja muuta siihen kertyy, että kyllä jarrut on tehty käyttöön varten, että niitä käytettäisiin. Että joskus näkee aika huonossa kunnossa niitä jarruja, että sille, että hetkinen, että miten tämä on mahdollista, että niinku ei että varmaan niinku kuukausia jarrutettu ollenkaan. Niin. Joo, että se on varmaan yksi mielenkiintoinen, kun saadaan se katsastusmies tänne studioon, että mikä on niinku, hylkyperuste esimerkiksi jarrupuolella ja hylkyprosentti, että mä mietin, kun nyt sitten tänäänkin puhutaan tästä Teslan niin kuin isosta hylkyprosentista, että paljonko esimerkiksi menee sinne jarrupuolelle ja paljon näihin kumipusliin ja muihin. Kyllä, se on ihan totta, että miten se todella niin kuin näyttäytyy, niin mä luulen, että se taitaa kuitenkin enemmän siellä helapuolella olla, mutta saadaan sitten varmasti tulla katsastus. Niin, kyllä mä luulen, että koska Tesloissa on kuitenkin niin kuin, regeniä ei saa pois päältä. Nimenomaan. Että jarrutetaan niin kuin kitkajarrulla aika vähän, niin se saattaa joissain tilanteissa, jos ei käyttäjä itse on niin kuin ollut aktiivinen joko käyttämään niitä jarruja tai sitten vaihtoehtoisesti huollattamaan niitä jarruja. Että kyllä. mitä sä suosittelet muuten Teslan
jarruhuoltoa, että missä kilsoissa tai vuosissa niin kannattaa jarrut huoltaa? No siis kyllä niin kuin minimissään 2 vuoden välein, mutta senkin riippuu sitten vähän omasta käytöstään, mutta miksei ne kannattaisi vaikka vuoden välein tarkastaa, koska ei se niin kuin huono asia. Meillä on kuitenkin 4 vuoden aikaa täällä ja vähän olosuhteet, niin kyllä niitä varmasti välillä kannattaa tsekkailla niitä jarruja. Ja tietysti itsekin pitää silmällä, että miltä se jarrulevy siitä vanteen välissä näyttää, että onko se hirveä ruostekerros kertynyt siihen. Että hyvin äkkiähän se siinä aina pientä ruostetta kerryttää, mutta kun vaihtelee kesä- ja talvirenkaita, niin silloin tietysti hyvä tilaisuus. No silloin viimeistään tsekata, että eli 2 kertaa vuodessa tulee sitten silmämääräinen tarkistelu tehtyä. Mutta tietysti nykyään ihmiset käyttää noissa firmoissa renkaanvaihdossa, niin silloin ei itse ainakaan pääse niitä jarruja kurkkimaan sillä silmällä. Niinpä itse asiassa lisäsin tuohon just meillekin asenteelle, kun meillekin on tämä rengassäilytyspalvelua jonkun verran, niin siinä, että aina kun otetaan auto ja vaihdetaan renkaat, niin semmoinen silmämääräinen tsekki, että onko ok tai ei, että laitetaan aina sitä huomautus ihan sen takia, kun ei aina välttämättä ihan käyttäjät sitä seuraa, niin saa edes jonkunlaista tietoa sitten. Joo. No mutta mennään tähän nyt sitten tähän meidän aiheeseen. Mä en ole itse asiassa niin lukenut mitään prosenttilukuja. Ootko sä lukenut mitään tilastoja, että mitkä sähköautot on siellä niin katsastustilastojen hylkypuolen kärkisijoilla? En mäkään ole hirveän tarkkaan niihin seurannut, ainoastaan tämä meidän paljon puhuttu merkki Tesla, niin sehän siellä varmaan aika ykkösenä on. Niin, siis mä en muista, oliko se jopa yli 60% vai vajaa 60%. Mun mielestä se oli yli 60%. Se voi olla hyvinkin, se oli Model Ystä muistaakseni, oli se hylkyprosentti. Mutta että keskitytään nyt oikeastaan tässä kohtaa siihen Teslaan, koska se tavallaan silleen kiinnostaa meitä monellakin tavalla, mutta että just se, että se on varmaan ollut se huonoin auto menee katsastuksesta läpi nämä tuoreet Teslat. Ja mehän on tästä asiasta puhuttu jo aikaisemminkin, mutta että lähdetään nyt perkaamaan lyhyesti siitä, että mitä niin kuin korjaamon vinkkelistä, mitä teknisiä ongelmia sun mielestä saattaa autossa olla, mikä johtaa hylkyyn, niin kerropas nyt, että mitä ne on. Se ensimmäinen asia oli se isoin asia. No se on se hela-ongelma, yleensä se taka-akseli, ylempi hela siellä olka-akselissa, niin se välistyy, narina hela-tyyppinen nivel hela, niin se on se, mikä niistä menee lähes kaikista, että se on yksi niin se on kysymys vain enemmänkin, koska se menee. Kyllä. Joo. No. Ja me sitä joku kysyikin sitä tuolla jossain, tai oli keskustelua käytiin, että haukuttiin niin kuin joku teslainen sitä huonoksi. Sitten mä sanoin, että mä tämmöisen pienen puolustuskommentin siihen kuitenkin annan, että siinä autossa, että se on aina edullinen korjata, että se ei ole mikään kovin kova kustannus se hela, ja sitten että huomioi, että se on kuitenkin sähköauto, suuret väännöt, että ei se ole yhtään ihme, että se hela siitä niin se on kovalla rasituksella. Kyllä. Joo. Rasittaako se veto sitä tai jarrutus tai auton paino vai mikä kohdistaa siihen suurimmat niin kuin rasitukset? No varmaan se ja varmaan liikkeelle lähdöt. Ne on kuitenkin aika teräviä sähköautoissa ja tietenkin se rakennekin on sellainen, että ehkä se voisi olla parempikin, mutta mä uskoisin, että siinä tulee niin kova se vääntö niille, että vaikka me ajatellaan, että me lähdetään rauhallisesti, mutta todellisuudessa niin aika useasti niin se on aika raju se liikkeelle lähtö. No mitäs se auton paino sitten, vaikuttaako se näiden kulumiseen? No onhan sillä aina merkitystä, että se rasitus tietenkin lisää, kun autossa on paljon massaa, niin varmasti näinkin. Kaikki niin kuin yhteisenä tekijänä tekee sen. Joo. No ootko sä nähnyt, että vastaavaa olisi muissa sähköautoissa, koska onhan niissä muissakin tehoa. Että onko tämä vaan niin kuin Teslassa huono laatu tai huonolaatuinen osa, mitä ne käyttää siinä? Niin ehkä se on vähän semmoinen suunnittelukysymyskin, että miten se rakenne siihen Teslan kohdalla. Sitten jos mennään taas johonkin volkkarimaailmaan, niin siellä on noin koiranluut ihan perusjuttu, että mun mielestä kaikkia IDT ja sitten sama jotain Skodan malleja, niin koskee ihan samalta ongelmat, siellä ainakin koiranluut välistyy. Joo, mutta se ei tietysti muuta niitä Teslan osia yhtään paremmin, jos muissa on yhtä surkeat. Ei muutakaan, mutta omat ongelmat jokaisessa. Että... Joo, mutta jos ajatellaan näitä kyseisiä puslia, niin onko esimerkiksi ID-malleissa sitä ongelmaa? Tai siellä on koiranluut. Siellä on koiranluu, just näin, siellä ei ole sitä mä oon itse asiassa kuullut myös, että se on aika lailla isokin ongelma, että se menee aika pienissä kilsoissa monesti niin kuin takuvaihtoon. Mutta siinä on volkkarin eduksi se, että niillä on se 2 vuoden niin kuin määräaikaishuolto. Siellähän ne tulee ilmi ja Kyllä. En tiedä kertooko ne sitten asiakkaille, jos ne vaihtaa takuuna jotain niitä osia siellä niin kuin
hiljaisesti vai mitä tiedät sä, että kertooko? Mun mielestä kertoo. Kyllä joo. Pitäisi yleensäkin antaa niin kuin tiedot noista, että jos takuuseen laitetaan jotain uusitaan. Niin. Se pusla on väliä, niin miten se vaikuttaa auton ajo-ominaisuuksiin? No jos kuskeja tässä tai niin kuin asiakkaita on kuunnellut vuosien aikana, niin harva tietää siitä yhtään mitään, että on siellä ongelma. Niin. Että monet ajaa, että ei hän ole huomannut mitään, ja eikä se oikeastaan sen jälkeen on kysynyt, että huomasit sä siitä, kun muutamia tuttuja, kelle on vaihdettu, että huomasitko sen jälkeen, että vaikuttiko ajattavuuteen, ei hän huomaa mitään eroa. Että... Joo. No mutta miksi se hylätään katsastuksessa sen takia? No siellä havaitaan, siinä kun testataan sitä, niin siellä havaitaan selkeä välyys siellä helassa, että nyt siellä on sitten turhaa liikerataa, niin se on se syy. Eli siellä on tietty määrä klappia, niin se hylätään, mutta että onko se turvallisuusriski? Jossain vaiheessa kyllä, jos se oikeasti rikkoutuu, niin se on tietenkin turvallisuusriski. Että... Pyörät alkaa näyttää itään ja länteen. Kyllä, siinä voi helposti käydä ihan mitä sattuu. Kyllähän se niin kuin, tietenkin se on hyvä ja varmaan se tietyn alle kun menee, että se tosiaan välistyy kunnolle, niin varmasti tarkimmat kuskit huomaa, että nyt alkaa jo vähän vedellä autoja. Voihan se, että mä en tiedä, no se ei oikeastaan kolinana se ei tule, että sen takia kun koiraluun vika, se on ihan yhtä sama, että se sitä käytännössä mitenkään ajaessa. No koiraluun vikahan on kolinana. Niin, se on aina kolina, niin, mutta että se huomaa sitä muuten, sen toiminnallisuus muutu mihinkään, onko se aivan. väliä. Joo. Voisiko tässä olla jotain kolinaa näiden Teslan puslien kanssa? En ainakaan itse henkilökohtaisesti ole havainnut, että se ei ole sellainen, että se ei oikein lähtee mukulakivelle testaamaan itse. Että... No en tiedä, jos ihan sinne lähtisi oikein kunnolla väljestynyt, niin voisiko se olla, että se jollakin tavalla siinä kuuluisi, mutta ei nyt ainakaan semmoinen jatkuva ongelma. Joo. Mitä se sitten kustantaa suurin piirtein, jos sellainen ongelma ilmenee ja tulee vaikka teille korjattavaksi? Tällainen pusla-ongelma. Suurin piirtein, mistä hintaluokista puhutaan? Sankvas molemmat puolet semmoinen varmaan 350 euroa vaihdettuna. Joo, eli karkeasti voisi ajatella, että 100 tonnin välein niin ton verran maksaa. Kyllä. Mutta sittenhän siinä alkaa tietysti koko alustashan, siellä on paljon näitä kyseisiä kuluvia osia, niin sitten jossain vaiheessa voi olla vielä niin kuin isompikin määrä niitä mennä, vai että se ei niin kuin riitä, että mutta ilmeisesti tämä ongelmatapaus on kuitenkin joku yksi osa molemmin puolin. Joo, takana molemmin puolin yleensä on se ylempi hela ja sitten edessä on yleisimmät ongelmat on alatukivarren pallonivel tai yläpallonivel. Että siellä on sitten alatukivarren pallonivelessä pystyheittoa tai pystyvälystä ja sitten siellä voi olla ylempi nivel, niin se alkaa narisee. Se on monta kertaa kosmeettinenkin juttu. Että niitä niin pitää ääntä. Kyllä. Mulla on vähän semmoinen olo, kun mä tuossa vappuna ajelin hiljaa tuolla Kaivarissa niin Kuoppasella tiellä, niin ihan sieltä kuuluisi jotain semmoista kitinää autosta. Mistä se voi kuulua? No se voisi just olla joku tommoinen hela tai muu joku kuivunut, niin se saattaa ruveta pitää pienelläkin kilsoilla ääniä. Ja sulla oli ajettu vasta 17 000. Niin. Mä itse asiassa ajattelin vielä, että mä ihan rupean niin kuin äänittämään sitä että edessä ja takaa, että mistä se kuuluu. Että, koska silloin, niin kun sitä ei kuule, jos ajaa ikkuna kiinni. Se kuuli, kun ajaa ikkuna auki. Okay. Silloin mä kuulin sen. Mutta se niin kuin alle 2 kilometriä tunnissa oli vauhtia, kun se kuului sieltä. Että, mä ajattelin, että mikä jarru tässä laahaa tai mikä tässä on niin kuin ongelman nimi. Mutta... Niin kuin jotenkin aina tuntuu, että noita tämmöiset helavia että muut, niin saattaa enemmänkin kuulua sille, että kun sulla on ikkunat kiinni ja kuuluu, että se heijastuu sieltä auton rungon kautta joku alustaosien kautta, että se kuuluu. Joo, ei tämä varmaan ole mikään helavika. Niin, mutta todennäköisesti. Onko siellä laakerit esimerkiksi jo loppuun? Niin tai joku jarru vähän siitä, että jostain on likaa tai joku tekee sen, että niin joo, joskus on vaikka kivi tai joku muu, että on niitä. Joo, mutta se ei nyt tähän suoranaisesti tähän katsastusasiaan liity. Mutta mitäs sitten noi jarruasiat, että mitä sä luulet, että voisiko siitä saada hylyn katsastuksesta, jos Teslan jarrut on käyttämättä? No joo, kyllä se, jos ne on liian ruosteiset pinnaltaan, niin kyllähän siitä ihan pelkästään saa jo hylyn, että vaikka jarrubalanssit tai jarrutehot olisi kunnossa vai? No joo, yleensä se heti näkyy siinä testissä, jos se oikeasti on kunnolla pääsee ruostumaan, niin kyllä se siihen vaikuttaa siihen jarrutehoonkin. Ja jos jarrulevyt yleisesti on, vaikka tehokin olisi vielä hyvä ja balanssi, niin kuin sanoit, tässä on kunnollinen, niin jos se on liian ruosteinen, niin kyllä siitä tulee hylky. Mutta mä nyt ole ihan maallikko tässä asiassa, mutta että just, että jos on epätasapainoa oikea takapuolella tai jopa etutakasuunnassa, niin sitten voi tulla hylky. Kyllä. Vaikka jarrut pitäisi, mutta toisella puolella tarttuu aikaisemmin kiinni. Kyllä se on ehdoton hylyn peruste. Tuli mieleen nämä ID-sarjan takarumpujarrut, mitkä hirttää kiinni tietyissä tilanteissa, niin ootko sä kuullut, että niissä olisi tullut katsastuksessa
ongelmia. Olisikohan meillä ollut jokunen auto, olisiko ollut joku taksi jossakin kohtaa semmoinen, missä oli jotain ongelmaa, just että toinen puoli ei pitänyt kunnolla. Että... No menee nyt vähän off topickiin, mutta onko sulla käsitys, minkäköhän takia Volkkari on mennyt niihin rumpujarruihin takana? No mä siitä lueskelin, olikohan se joku tämmöinen kitkan vähentäminen ja muu heidän perustelu siihen rumpujarruun. Että... Siis laahauskitka vai? Niin, että se olisi pienempi, niin. Siis laahaako noi levyjarrut koko ajan? Niin, tämä on hyvä kysymys, kun no, tätä mekin puhuttiin jossain vaiheessa. Sähän varmaan sen tiedät, niin, kun sä oot ammattikorjaaja. No ei mun mielestä, mun oma mielipide, jos ne on kunnossa, niin ei laahaa. Niin ei kuulu laahata. Ei kuulu laahata, ei. Eli jos laahaa, niin sitten joku ei ole kunnossa. Kyllä, että... juuri näin, että ei kyllä. Niin. No sittenhän näissä sähköautoissa on tietysti sellainen nimenomaan sähköautopiirre, on toi akku tuolla pohjalevyssä ja ilmeisesti jos on vetänyt kiville akun, niin eikö se ole katsastus hylkyperuste, jos akku on lommalla? Kyllä, sehän on monessakin. Tässä muutamia esimerkkejä tai medioissakin on ollut, että kun hyvin pieni painaama on ollut ja siitä on laitettu sitten hylky ja vaahantujakin on ottanut kantaa, että akku vaihtoo. Niin, ja aika isojakin hintoja on ollut noissa saksalaisissa autoissa tai varmaan muissakin autoissa. Että käytännössähän se menee niin, että auton valmistaja määrittää ne, että minkälainen lommo siellä saa, kuinka syvä se saa olla siellä. Ja erittäin mielenkiintoinen, kun käytiin akkuautolla koulutuksessa, että miten Tesla on ratkaissut tämän asian, että jos se lommo on alle sen sallitun raja, eli se ei niin kuin ole hylkäysperusta, niin sen voi kemiallisella metallilla paikata sen kohdan ja että sen saa niinku siistiä siitä ja ei mitään ja sitten mielenkiintoista. Eli kosmeettinen korjaus. Kyllä. Taas kovaa ajoa. Kovaa ajoa. Mutta sitten mä kysyin katsastusmiehelle, itse asiassa just viime viikolla kävin konttorilla, mitä jos me paikkaamme kemiallisella metallilla sen akun siitä ja sä näet sen tietenkin katsastuksesta, niin miten mä todistan, että se ei ole yli sen, että nythän joku voisi ottaa meidän kuuntelijasta, vaikka hänellä on 10 milliä, että hän käy paikkaassa ja menee leimalle, että sitten se jäätinkin pohtimaan, että miten se todistaa. Joka kerta se on sitten edessä se sama ongelma, niin. että minkälaiset kuitit korjaamolta siihen pitääkö dokumentoida valokuvien kerran ja miten se toteen näytetään, että siellä alla ei ole sitten jotain paljon syvempää. Joo, no mennään kohta tästä aiheesta eteenpäin, koska tämä ei ole meidän varsinainen katsastus, mutta että vielä sellainen, että eikö ihan niin kuin mun mielestä tuolla mun Teslan pohjassa olisi semmoinen muovilevy? Ei, sulla ei ole muovilevyä. Eli mitä se on? Se on alumiinia, se on noin 3 se on musta? Se on musta, se on kokonaismatkalla tasoista. Eli se on alumiinilevy? Kyllä. Joo. Kun se on silloin, kun mä oon joskus sitä käynyt kurkkimassa, että mitä siellä pohjassa tapahtuu, niin mä luulen, että se on muovilevy. Mutta siinä on vaan etu- ja takaosat on niitä muovilevyjä. Ja sitten tämä akku on musta alumiinilevy. Että se ei ole piilossa niin sanotusti se akku. Se ei ole piilossa. Että jos siinä tulee jotain, niin se näkyy. No nyt jos Tesla 60% on hylätty, niin mulla on vähän semmoinen olo, että ei ole hirveästi näitä akkulommojen takia hylätty. Ei ole, koska se on joku ihan muu. Se on ihan joku muu. Et mä kysyin sitä viimeksi itse asiassa, onko ollut akkulommojen takia, niin sanoin, että ei ihan semmoisia naarmuja tämmöisiä ollut. Ei ole niin syviä, että tainnut olla kuin olisiko ihan joku yksi kappale ollut niin kuin. Joo. Kuitenkin tuossa naapurissa niitä katsastettu todella paljon, ettei paljon niihin keskittynytkin. Niin just, joo. Silleen hyvä otantaa. Joo. Mutta joo, siinähän tullaan siihen, että Model 3 ja Y, kun niissä on samanlainen akku, niin se ei ole kovin kestävää, että se on noin 3 milliä paksua se pohja, ja kun se on semmoista isoa kokonaista tyhjää tilaa, että sitten kun mennään taas joku SX, missä jokainen moduuli on lokeroitu oma, että siellä on pystyseinämätkin, niin se on ja paljon paksumpaa se materiaali, niin se on paljon huolettomampi tässä suhteessa. Joo, siinä on kyllä isoja eroja noissa akkukoteloissa ja pohjapanssareissa eri sähköautoissa. Ja siinä on vissiin vielä isompia eroja, sitten kuinka valmistaja ilmoittaa. Oliko se jossain Pemarissa, niin oliko se 3 milliä, kun se oli se raja tai jotain hirveän niin, vähän. Kyllä. Ja vaikka siinä muistaakseni oli joku ilmatasku siinä melkein 20 milliä tyhjää. Haluaako ne sitten omaa selustaansa turvata vai mikä siinä on? Niin, sitten osalla kun on näitä jäähdytysjärjestelmiä, että menee sitten se jäähdytys tavallaan, se kulkee siinä pinnassa, niin tai siinähän saattaa olla tosi herkkä se, että ajat jonkun Skodan kiveen, niin sekin voi tukkia sen kierron sieltä. Että. Joskus kuulee juttu, että renkaat kuluu tai kuluu epätasaisesti tai joku suuntaus tai ties mikä ajaa kovalla kaasujalalla, niin voisiko se olla niin kuin yksi syy, että sähköautoja hylättäisiin katsastuksessa, menee sakkorenkailla. Että ei tajuakaan, että siellä on sisäpinnasta niin kuin kankaat esissä, niin katsot sä, että sulla on
kulutuspintaa, kun sä viet auton katsastukseen. No, tietysti itse aika paljon tulee siihen se, että kuitenkin kiinnittyy huomiota, mutta kyllä niin kuin vuosien varrella siis paljonhan niin kuin katsastuksessa käytettyjä niin kuin autoja, missä on hylätty renkaiden takia. Onko nastaero tai just tosiaan liian kuluneet renkaat, että kyllä niitä niin kuin tulee ihan sanotaan... Ja nastarenkaissahan on ne omat säännöksensä. Jos puuttuu riittävän määrän nastoja, niin se on hylky. Kyllä. Mutta että rengasjuttukin saattaisi ehkä olla. Mietin vaan, että itsekin tulee aika välillä painavalla kaasuilla lajeltua, niin varmaan renkaat katoaa alta. Niin, onhan se jo mahdollista. Ja kyllähän niitä aina tulee. Siis on mennyt korjaamolla, sanotaan, voisiko sanoa, että kerran kuukaudessa tulee semmoinen, että missä näkee, että tuodaan niin kuin korjattavaksi katsastuslapun mukaan, niin siinä on just, että renkaat on esimerkiksi liian kuluneet. Niin kyllä niitä vaan on aina. Onko mitään niin kuin aavistusta, että onko niin kuin painavemmissa autoissa, mitä sähköautot monesti on, niin renkaiden suuntausten kanssa enemmän tekemistä kuin kevyemmin autojen kanssa? Ei mun mielestä mitään oikeastaan eroa, että mitä tässä nyt ainakin meillä on mitään käynyt, vaikka on helaongelmaisia ja muita, niin ei en näkisi sitä mitenkään suurena erona, että yleensä se pyöräsuuntaus on, että miksi sinne päädytään, joko sinne jotain alustaosaa on lähdetty vaihtamaan, tai sitten oikeasti jossain renkaissa on selkeää kulumista, epätasaista kulumista, tai sitten ratti on vinossa, että niin. Siihenkin joku liittyy siihen ratin vinouteen, että onko ajettu johonkin, saanut jonkun osuman tai muuta. Tietysti näiden kautta sitten pääsee vähän purkamaan, että onko sitä jotain oikeasti ongelmaa siinä ajettavuudessa. Joo. No vielä katsastushylkysyistä, niin mulle tuli mieleen iskarit. Voiko iskareiden takia auto hylätä katsastuksesta? Joo, kyllä. Tesloista jos puhutaan, niin jos siinä on 100 000 ajettu, niin epäiletkö se, että iskarit on loppu? No ei aika harvoin ollut. Meillä oli 66 000 ajettu Model 3, niin oikeata kaiskari aivan loppu. Niin, että jos nyt ajatellaan, että on Tesloista 60% hylätään, että siellä saattaa olla vaikka iskarit loppu sitten tämän teorian mukaan. No joo, kyllä mahdollista näin. En tiedä mikä siinä meidänkin autossa oli, mutta tosiaan oikeata kaiskari se oli ihan, ei siinä ollut enää mitään, että se oli mitään kotona, että se oli ihan nolla. Ja se kolisikin ajoissa, että siinä kyllä sen vian oli helppo havaita, että se minkä hyvänsä montu yli menit, niin semmoista kolinaa piti. Mutta siinä täytyy olla jo joku vähän niin kuin valmistusviallinen iskari, että ei siinä todennäköisesti noissa kilsoissa pitäisi vielä olla loppu. No ei. Mitä muita voi olla Teslan tai jo vaikka sähköauton katsastuksen hylkysyitä, kuin mitä tässä nyt on? No, mulle tulee mieleen, että jonkun verran ollut noita valojen suuntauksista on ollut ainakin sanomista. Joo. Ja se sanoikin, että siihen liittyy, kun siitähän pystyy säätämään se, että sitten jos oikein semmoinen mukava asiallinen katsastusmies, niin saattaa vähän säätääkin niitä siinä vielä konttorilla, että aina tsekkaa niitä. Niin Teslassa? Teslassa, kun se pystyy sieltä näytöltä säätämään. Niin eikö siellä ole vaan niin kuin, että säädä ajovalot, ei voi muuta kuin yhdestä hanamiskasta painaa, vai miten niitä säädetään? Joo, sieltä sai näytöltä säädeltyä niitä valoja, mutta aina katsoa, että on ollut niitä just missä on korkeuden säätö ollut pielessä ja muuta. Niin. Joo. Onkohan noissa vanhemmissa pahempi tilanne, missä ei ole matriisivaloja? Mä en itse asiassa en tiedä, tuohon en osaa vastata. No, mutta tämä on sitten kun saadaan se katsastusmies vieraaksi. Tämähän nyt meillä on oikeastaan, tässä on myös, varmaan saadaan näihin moneenkin asiaan vastauksia, että mitkä ne oikeat syyt on ja mitkä on harvinaiset syyt ja mitkä on yleiset syyt. Ja käykääs laittaa kommentteihin, että sinne vain ainakin tuben puolella niin kannattaa käydä kommentoimassa. Me yritetään siellä. Välillä tuntuu, että meillä muutama päivä menee, että päästään vastailemaan, mutta jos on kysyttävää ja varsinkin Ikolle korjaamoammattilaiselle, niin kannattaa heittää kysymyksiä sinne, mutta just, että mikä on kokemus vaikka näistä valojutuista ja muista. Että mitäs muita vielä sulle tulee mieleen kuin ne valot? No nyt ei oikeastaan mitään, me käytiin aika hyvin. Mun mielestä nämä Teslasta puhutaan yleisimmät, ne alustahommat, nyt nämä valot vielä sivuttiin ja renkaat käytiin, että mun mielestä oikeastaan jätetään tämä vaikka meidän kuulijoille, jos heillä on jotain, mistä on tullut hylkyä, niin käykääpäs muuten kommentoimassa. Saadaan myös kysyttyä vähän sitten näistä aiheista siellä jaksossa, missä meillä on katsastusmies vieraana. Joo, ja nimenomaan kuulijoille sellainen kommentti, että erityisesti kiinnostaa sähköautot, ja nyt tietysti me puhutaan tässä jaksossa Teslasta, mutta miksei myös kaikki muutkin merkit, että onko ollut jotain, vaikka akkulommon takia tai joku muu syy ja onko Tesla tosissaan ainut, missä on tämä puslaongelma, että onko jossain joku muu hylätty saman kyseisen vian takia, mutta että mielenkiintoista olisi kuulla, mikä on homman nimi, että onko se vaan, että Teslan olematon huolto
aiheuttaa sen, että niin, me ei muuten puhuttu. Nythän me vielä täytyy lyhyesti perata se, että miksi ihmiset menee sinne katsastukseen hakemaan sen hylkylapun? Ja mun mielestä siinä ihan yksinkertainen selitys on se, että se on painava sana se katsastuslappu, ja tästä on tullut tämmöinen niin kuin, miksi sitä nyt kutsutaan tämmöinen yleinen vähän niin kuin käytäntö. Joka paikassa puhut, käy vaan siellä katsastuskonttorilla, että siitä saat suoraan sen todistuksen, että se täytyy vaihtaa ne osat. Jos sä tuot sen meille, me voidaan antaa ihan sama lausunto, mutta se ei välttämättä siellä Tesla ne ehdottaa, että ei mitään, otetaan tarkastukseen se ja maksat sen tarkastuksen erikseen. Niin, joo. Niin tavallaan ei tarvitse sitten, että se voi olla nimenomaan edullisin tapa saada dokumentti siitä, että auto kaipaa korjausta, ja kun on takuu voimassa, niin sitten homma menee. Kyllä, mullakin on muutamia tuttuja, kenet mä oon käännyttänyt, että ei mitään varaa sinne vaan konttorille aikaa, että käy siellä. Että... Joo, koska monestihan tässä käy niin, että kun on autossa 4 vuotta, neljäntenä vuotena on se katsastus, Kyllä. niin ihmisethän menee niin kuin 2 tai 3 vuoden kohdalla sinne. Että ei tarvitsisi mennä. Siis se pointtihan on nimenomaan, ne menee katsastukseen autolla, jonka katsastusaika ei vielä ole, mutta takuu loppuu 80 tonnissa, niin sitten mennään just ennen takuun loppumista, ja hyvä jos menee läpi, ja sitten jos ei mene läpi, niin jos on pussot kulunut, niin sitten ne menee lapun kanssa Teslalle ja reklamoi, ja ilmeisesti Tesla ei paljon kysele siinä kohtaa. Että... Joo, ei siinä oikein ole hirveästi kainet varaa niitä alkaa pullikoimaan niin, suhteen. Takukorjaus takia, niin sitä varten ihmiset niin kuin menee jo ennen aikojaan näitä tarkistuttamaan sitten. Ja mulla oli suunnitelma mun edellisessä autossa, olisi ollut tänä vuonna, olisi tullut 80 tonnia täyteen, mutta vasta niin kuin 3. vuosi, niin mähän olisin kiikuttanut sen, mutta sitten tuli toi edullinen vaihtotarjous, niin kävin sitten vaihtamassa autoa, niin nyt en sitten päässyt vielä omaani tsekkaamaan. Joo, kyllähän se on ihan totta, että tämä on varmaan yksi syy, mikä nostaa niitä katsastustilastoja ja pääsee sinne niin kuin kärkipäähän, että jos tätä käytetään tätä, kun takuut päättyy, niin sitä hyödynnetään, mutta toisaalta se on ihan hyvä, niin sittenhän se sitten tulee sinne esille ja joo. Se on puolueeton se tarkastus, niin ei ainakaan sit voi sanoa, että nyt se autokorjaamo tarkasti sen takia, että saa myydä sen osan sinne, vaan että... Joo, mitä luulet, että tarkistetaanko Teslan näitä ripustuksia eri silmällä katsastuksessa kuin jonkun toisen merkin? En usko, että se on vaan että niin tietyllä tavalla, mitä mä oon vuosien varrella katsastajien kanssa näistä jutellut asioista, että se on, että heillekin se työ on semmoinen, että tietää, ai nyt tänään tuli ton mallin Mersu, että tietää, että mitkä on ne jutut, näihin pitää enemmän kiinnittää huomiota. Niin nyt on Nissan ja se on alapallojuttua ja nyt se on Tesla, että katsotaanpa noin ja noin helat ja se on niin se vakio. Että tiedetään tavallaan se heikko paikka siinä kyseisessä niin kuin automerkissä, mitkä kaipaa sitä huomioon. Kyllä, en usko, että ollenkaan sitä mitenkään niin pidetään silmätikkuna siinä kohtaa, että se on auto kuin auto, että hehän tekee työtä ja haluaa päästä siitä mahdollisimman nopeasti siihen seuraavaan autoon, ja että siinä on kokemus, kun karttuu. Niin. Joo. Alkaakohan meillä ollut tämän päivän aihe käsitelty? Eiköhän meillä olisi. Meidän täytyy vissiin lähteä seuraavaksi tuonne puujalkavitsiosastolle. Mulla on ollut tosi hyvä. No pistät sä. Haluatko, että mä kerron sen sulle vai? Ei, kun kerro sä. Mä kerron ekana sen huonon, niin kerro sä sitten hyvä. Kokeillaan. Vai mennäänkö näin päin? Joo, tehdään näin. Joo. No mulla on tällainen, että sähköauto hylättiin katsastuksessa. Jarrut olivat liian hyvässä kunnossa, niitä ei ollut käytetty. Tässä taannoin ostin 1000 kappaletta vanhat autot karkkeja ja tiedätkö, että minkä takia vanhat autot karkit on niin kalliita? En tiedä. Koska vanhat autot kuluttaa niin paljon. Okei. Moi. Se oli itse asiassa ihan totta, mä heitin tässä moni naura, kun siis alun perin, kun meillä oli niissä vanhat autot karkit niissä ämpäreissä kaikissa,